No niin, mulla on siellä nyt viistokaikuni ensimmäistä kertaa käytössä, eli Hummingbird Mega 9 tuuman näytöllä oleva Helix 9 Mega viistokaiku. Ja siinä näyttää niinku pohjo nyt. Eli tämä luotto on 25 metriä kummallekin sivulla. Ja tuosta näyttää nyt kuin tarkan kuvan se tekee, että siellä näkyy kaikki yksityiskohdat, kaikki kivet, minkälaista karikkoa tämä on ja mitä siellä pohjassa on. Ja sieltä näkyy myös sitten kalat, jos siellä sattuisi tuolla möllöttämään, jossa iso kuha vaikka, niin se näkyy. Ja minä olen joessa nyt. Joessa on nyt, mutta aivan... On aivan uskomatonta tämä kuva, mitä se tämä viistokaiku tekee. Ja Mega nimenomaan, että... Käännettäpä ympäri. Ympäri ja tuota luodattaan tuosta tuonne taaksepäin. Tällä saa sitten hyvin äkkiä selville, että kaiken mitä siellä, jos kiinnostaa niin paikat, että minuakin on aina kiinnostanut tämä joki, että miltä se näyttää tämä pohja, niin nyt se alkaa selviämään, että miltä se näyttää. Että se tekee niin kuin uskomattoman tarkkaa kuvaa. Sieltä ne erottuu ihan kaikki tukit, mitä vain sillä kaikki yksityiskohdat, muodot tältä pohjasta ja sun muut. Ja sillä oppii hyvin äkkiä sitten kalojen olipaikkoja ja tuommoisia oppii tietämättä, missä niitä kaloja on ja näin pois päin. Tällä kun mennään, niin kohtahan tulla sitten silta, niin totta, että mitä se siltakin näkyy tässä sitten. Näkyy ja tuota... Mennään tuosta pikkusen eteenpäin, niin... Siellä on 7,5 astetta veden lämpötilaa ja... Siinä näkyy syvyys ja paljonko minä ajaa pennellä 5,3 kilometriä tunnissa. Katsottahan, että kohta tullut silta, niin miten se näyttää sen sillan tuossa. Sehän niinku tuota... Kaikki pitäis näkyy. Elikkä tämä kun luotto on nyt sivuille sitten, jos minä tieltä painan, niin tässä saa eri vaihteet, että tässä näkyy tämä sivulle. Minun venehän on mennyt niin tuossa keskelle ja tästä niin näkyy sitten, mitä vene alla on tuosta noin. Tämä luotto on tosiaan sivulle, että siksi sitä kutsutaan viistoluotto, missä nyt laitetaan lähestyä. Kohta tullut silta tuossa. Me nähdään hyvin äkkiä, että onko sillä sillan tuota... Onko täällä köllöttämässä kaloja? Nyt lähestyttää ja kohta kun se osuu anturi tuohon, niin silloin se ruppee piirtämään sen sillan tuohon. Nyt, elikkä siinä. Siihen se piirtää nyt tämä ison pilari tuohon noin. Siinä on joku tuossa, en ole ihan varma vielä, että kun ensimmäistä kertaa on käytä, että onko kalaa tuossa. Voip olla tuossa noin. Se voip olla kalaa. Mutta siihen se tosiaan piirti sen sillä. Ja niin kuin näkyy, niin tämä on tämmöistä karikkopohjista tämä joki pääasiassa, että kiviä on hirveästi. Niin kuin täälläkin näkyy, niin tämä on kokonaan, niin kummaltakin puolen, niin tämä on ihan tämmöistä karikkoja ja kiviä täällä. Tämä kaikki täällä näkyy ihan yksityiskohtia. Tuossa on isompi kivi. Siellä on kanssa isompi kivi.
Että se on niinku yksityiskohdat on ihan uskomatonta tällä kaikuluottamilla. Kaikuluottamilla se piirtää kalaparvet kaikki. Tässä jos on kalaparvi, niin tänne tullaan sitten pisteitä ja pystyy jopa laskemaan, että montako kalloa sillä on. Mutta tämmönen, tässä on tämmöistä pohjustusta, että tätä tutkittaa sitten vielä tarkemmin tätä luottanta. Ja sittenhän tässä on kansan niin tämä on niinku side imaging. Elikkä se on se viisto. No missä se nyt tässä? Elikkä tämä on sitten downscan, elikkä se luotto alaspäin. Tuota pohjan muotto. Äsken mentiin sivulle päin ja tuosta myönnä hän niinku sieltä yllätä pääsee niinku alaspäin luodattuna sama näkyy. Sitä pohjia. Sen näköistä. Ja se on uskomattoman tarkko se kuva. Kuvaa kyllä, että ei voi muuta sanoa. Mutta tällä tosiaan niin sitten luottakset, kalastukset jatkuu tällä luottaimella ja tuota ensi kaupasta mä sitten saattaman päivittää tullut tuo 10 tuuman näytöllä sitten. Mutta ei mitään, jos ei ottaa kysyttämätä, niin voi kysyä ja tuota kunhan minä tähän pääsen itsekin tästä vielä paremmin jyvälle, niin näin nikkästi, niin katsellaan sitten lisää ja tuota tässä on tosiaan kaikki samat mitä siinä Seiskassakin oli, niin sitten kun on kartta, mulle tullaan siihen nyt karttakortti. Mutta sen lisää, että se löytyy valmiita karttoja on, niin tällä pystyy luottamaan omat kartat. Että jos on vaikka järvialue tuossa, niin sillä vennellä ajia, niin tämä piirtää koko ajan ja tekee karttoa siitä. Karttoa siitä, että sitä, niitä juttuja voidaan kanssa sitten tutkia. Jos ei tällä kaavella keretä, niin viimeistään sitten ensi kaavella. Mutta semmonen tosiaan. Verme on käytössä meille ja sitten pystyy tällä ottamaan kuvia, pikkuvia sitten tästä napsimaan, jos haluaa, niin viistoluottamassa näkyy, jotta mukavia juttuja, niin kaloja, niin voi kuvia, kuvan kaappaksi ja ottaa se tallentaa sitten kortille ne, että ei siitä se enempää, että katsotaan sitten tuota niin sitten kun seuraavassa pätkässä lisää, mutta näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.